Joko sitä joku ampui jollain nahkahaalikolla. Ei ollut kyllä nyt tarkoitus tämmöistä tehdä. Jaha, päivä. Otetaan tuo Mersu nyt ulos tuolta tallista, kun suurin piirtein minä sen niputtelin nyt kassaan tuossa. Joo, tuossa teen viimeisiä muallauksia tuossa. Mutta joo, tiedä kai se kurkkumopo nyt on kasattuna. Ei nyt tuniikin kärpänen iskenä niin paljon, että olisin ruvennut tummentamaan noita valoja. Mutta voihan niitä joskus kokeilla, jos haluaa. Kilvet on paikalla ja kilpi tuo kiekura, niin. Sen vetäisin mattamustas muualta. Ja liimailin nuo nurkkapalat paikalle. En tiedä pysyykö ne hyvin kauan pikaa liimalla, mutta katsotaan nyt. Jos jollain on tuommoista konttiin tulevaa muovi, mikä tuo nyt onkaan, niin muovikaalus, niin olisi ihan tarpeellinen tuommoinen ehjä. Mutta männöhän tuo noin. Joo, otetaanpas mese pellolle. Onko tämä nyt kurkkumopo vai kaalimato vai mikä tämä on? Pitäisikö tosiaan kysyä kaalimato.comilta vaikka yhteistyösopimusta? Sieltä jotain vekoottimia vaikka saisi. Kaalimatoiset kylyykkeen liimattaa sitten. Joo, otetaanpas pihalle. Mä vaan sovin tänne läskimoosista tänne siis. Oi. Vanha kunnon Mersu. 315 000 ja 137 on mittarissa. Ai niin, öljyn vaihtohan tähän pitäisi tehdä. Perkele, se on unet. Ihan vaan muolin vaihto tehtiin. No, mitä se öljykin vaihtaa? Ihan tuolla takajarrussa kahnittaa perruuttaisi, jotta on jossain välissä varmaan. Onkohan meillä kaikki renkaat paikalla? En tiedä. Tosiaan kaalimato.comin väreissähän tämä melkein on. No ei nyt ihan, mutta mitenkäs minä saisin tämän Jonni viettyä? Mitenkään varmaan. Palan nokaan kaikki takavalot, kun irti käytin tosiaan. No jätänpäs tuo ja katsotaan, miltä se kakkala jää näyttää. Onkohan jossain vielä teeppiä paikalla? En tiedä. Katsotaan. No joo, mitäpäs sille nyt tuli tehtyä vielä? No kaikki listat on nyt ovilistat paikallaan. Ne nyt jää korin värreihin. Olkoon ne nyt tuommoiset siniset. Eihän ne oo pahan näköiset ehkä oo. Ja. No nyt on nuo kaikki listat boksittu kunnolla paikalleen. No vanteet on nyt kiinni kunnolla. Nekin on irti. Muistinpahan kiristi. Takavalojahan minä meinasin, että nehän vois tummentaa, mutta en minä tiedä toimittaako niitä. Toihan se jonkunlaista tunnelmata ehkä siinä. Takavalot ja tuo jarruvalo vähän vetäisi sitä tummennusspräytä siihen. Mutta sehän on laitonta touhua semmoinen. Joo, nuo tosiaan liimalla liimasi. Nuo isot palat kaikki halaki tuolta. Ja samaa tuolta. Ne on liimattu nyt. Ja tuo muolasin muustas, niin sehän on nyt ihan hyvä. Mutta tosiaan kaakkoa katsottunahan se ihan aatolta näyttää. Eihän se läheltä mikään upea näkyy ole. Mutta kukapa sitä läheltä kahteleekaan muuta kuin minä itse.
Tuon palasen liimasin sikamassalla kiinni, kun siinä ei ollut niitä kiinnitysreikiä eikä niitä. Niin se on ihan sikamassalla kiinni. Katsotaan pyssyy. Teeppejä varmasti on vielä siellä. Mitä rapsutella ja. Katsotaan nyt. Kuinka muoli pyssyy. Niin ja tuohon minä muolasin. Tuon. Maskin mustas. Tuo sopii kyllä erittäin hyvin tähän nyt. Ainakin minun mielestä. Ja. Katto on tuo sininen. Niin no nuo pitäisi vielä muolata räyllä nuo peitelevyt tuolta. Sehän se unohtui tehdä. Oispa ollut helppo tehdä, kun oli tuossa tallessa. No pitää suhhaattaa tuo vielä. No nyt, katse minun puolesta sopi välttää. Näille riennoille. Mutta Oma silmä ihan nyt jees, niin silloin katse on välttävä. Ja muuttuuhan se tosi paljon aato, kun värin vaihtaa. Nyt pitäisi tosiaan öljyt siihen vaihtoon ja semmoista pientä huoltoa tehdä. Rouheskeläpäät mulla puuttuu. Ne minun pitäisi ehkä laittaa paikalle. Ehkä, katsotaan nyt. Tai minä ne laittaa. Nehän ne unohtuu. Joo, on hieno vihreä kurkkumopo omersu nyt. Joo, semmonen siitä tuli, kun ite teki. Tosiaan kun ite tekee, niin tulloo semmoista, kun sattuu tulemaan. Perskutaralla. Mulla on vihreä mersu nyt. Hänpä olisi ikinä uskonut, että sinisestä mersusta vihreä tulee. Niin sitä vaan tuli. Kattoo muuten enpä oo aatoja vahana ehkä ihan vuosi. Niin. Tuonne jo sormenjäljet. Jollain paskavahalla vahasit äkkisestään sen. Sehän on ihan hyvä. Joskus voisi sitä myllytystä tosiaan harjoitella ja kokeilla. Kun mulla koneet tulla oes. Mä en oo ellessään kokeillut semmoista. Joo, eikä tässä mersusta nyt tämä enempää. Tällä kertaa. Kärpäsiä riittää. Tosiaan oisin se ulkona voinut muolata vaikka ruiskullakkiin, mutta ois siinä ollut kärpäsiä ja puarvoja ja itikoita ihan kävelleen varmaan. Muolattiin telalla. No, se on nyt semmonen, eikä mahan mitään. No, siihen pitää se öljynvaihto tehdä tuossa joku päivä. Ja. Tuokin on irti muuten tuo lohkolaimittimen piu. Se pitää panna kanssa paikalle. Ja roiskeläpäät ja mitä mulla puuttuu. Pikku muolisuhhaukset tuonne sumuolojen paikalle. Mutta. Eiköhän se projekti aika pitkälti nyt valmis oo. Joo. Sisältä pitäis vähän ehkä siivoa. Mitäs mä sanon? Lisensplatee lamppu ei palaa. Twofold. Light switch on. Mitä perkelettä? No noin. On se hyvä. Kasettisoitin pitää autossa. Se on luksusta. Joo, sitä sanoo, että ei nyt suosittele telaamuallasta kellekään, mutta en minä tiedä. Kyllähän jos haluaa tehdä vähän jotta erilaista aatolle, vaikka ihmeellisen värises muolata, niin miksipä ei? Tarviiko se aina tosiaan ruiskuilla muolata tai olla joku tietyn värinen, niin asioita voi tehdä tosiaan erilaillakin. Ja onhan tämä nyt kehittynyt hirveästi, kun minähän silloin ne helmat ja muut muolasin silloin joitain vuosia sitten. Siitäkin on muuten vilmiä. Jossain hamassa historiassa, niin. Pensselillähän minä topostin silloin kun se on se laikukas oli. Ja tosiaan tallissa
tosi huono valaistus, missä muualla ei ollut ohtolamppuja, ei mitään lamppuja. Niin kyllähän sillä huomaa monista paikoista, että mustahan siltä vähän paistaa läpi, mutta eipä tuo nyt haittaa minua. Ne huomasi sitten, kun ajoi tähän ulos päivän valloon, niin sittenhän ne näkyy sieltä. Että siinä olisi yksi juttu ollut, että valaistusta olisi voinut käyttää. Vaan eipä tullut käytetty. Se nyt tehtiin kötöstelemällä. Kylän kötöstykset, niin ne on vähän tämmösiä. Aina tämmösiä. Mutta joo, no muuallakset tuonne roiskeläpäät, paamina roiskeläpäät, kun paska lenttää hienoon kylyykkeen muuta. Ja. No se öljynvaahto, se pitäisi suorittaa. Niin ja tuo kiritiillähän tosiaan jäi tulla sinisessä kanssa. Ihan hyvähän tuo nui tuokkii. Joo, minäpä somppailin sen tuonne. Kun ei tämä nyt mikään näättelypeli ole, että ei tätä nyt ruveta. Ja nuo pitää hiasta tuolta nuo kokkareet kanssa, kunhan se nyt kunnolla kuivattaa. Tai mattovoiten terällä nuo pursseet pois. Niin ei näättelypeli, että ei tätä ruveta railerilla missään näättelyssä kuskoomaan kyllä. Minäpä somppailen sen tuohon. Nämä nyt on vähän pienet nämä pihatilat tässä. Aatoja on tossa lisää tulossa pihaan. Niin. Sovittan kaikki olemaan tässä. No on se mukava, kun aatossa on leema ja aatossa on muolia. Mikä sen mukava. Kyllähän tässä jos one more year männä, että muolit pysyis suurin piirtein paikallaan. Leemakin on paperissa. Eihän se nyt muuta voi Mersulta toivoakaan. Sehän on siinä. Palannokohan tuo rekkarakilven lamppu tuolla, kun ilmoittaa, että ei palahas. Ei kun tuo lisäjarruvalla. Sinne kun ei niin. Siinä on vähän tuossa Kiinan lampussa tuo pistoke vähän semmonen huonon näpäkkä löysä loosku. Ja peräkontistahan mulle jäi ottaa muoveja kanssa irti. Ne pitää kanssa laittaa. Tuolla on vihreitä mulla tiivistissä. Voi mitenkä minä voin elää tämän kanssa. Että eipä siinä kun kiitoksia kun oli jo mukana projektissa ja ootte vilmiä katsellut. Seuraavaksi varmaan tullut niitä perinteisempiä öljynvaihtoja sun muita. Leimatilannehan on hyvä, kun tuo on katastettu. Punaisessa nyt on leimoa vielä. Mitenkä siinä on tammikuulle. Eemelissä on huhti-toukokuulle. No se uudempi Mersu 205, sekka, se pitää nyt syksyllä joskus katastua. Siitä nyt en osaa sanoa mitään kyllä. Sitäkin pitäisi huoltokata ja öljynvaihtoa tehdä ja mitä siinä on. Mutta siellä se on Mersu. Ai perkele. On se hihe. On tämä nyt niinku piristysruiske ihmiskunnalle. Kahtokeen nyt sitten. Mitä mieltä oot? Olko tämä kannattava homma ollenkaan? Oli se minusta kyllä. Kerran niin oli semmonen tunnelma meikäläisellä, että innostuu jopa tästä projektista. Se on jo harvinaista meikäläisellä. Tai ei ollut sitä aina öljynvaihtoa muuta remonttia. Oli tämmöistä hipostelua. Ihan oli mukaan. Joo, eipä siinä. Morjesta kehän kun vastaan Mersu tullut. Ja. Mualaisvinkkejä en anna kellekään se enempää. Tehkää ja kokkeilkää itseäni. Suotta varmaan parempia tuloksia. No ei helvetti. Joko sitä joku ampui jollain nahkahaalikolla. Aato oli tosiaan tuossa pihalla mulla
hetken aikaa, kun oli ruuhkatilannetta tuossa vähän. Piti käyttää toista aattoakin tallissa ja. Kerkes vettä sattuu. Kastu aato. No enpä ajatellut, että ei siinä mitään. Onhan tuo jo useamman päivän vanha tuo muolipinta. Sitten otan sisälle se ja laittelen nuo roiskeläpäät ja muut, mitä siitä nyt puuttuu. Laittelen ne paikalleen. Huomasin, tai oli märkä aato oli ja. Sitten kuivasi imu tulla liinalla. Viimeiset vespisarat sitä poikkeen, niin jumalauta valakkeet läntit jäänyt aattoon niistä vespisaroiden kohdalta. Tai mitä helvetin roiskeita oli. Konepelissä on kanssa. Mitä ihmettä. Samaten tiellä on tasopintoja, niin niissä on kanssa. Ei kylissä ole, eikä muuta. Eikä toki katoossa, kun se on. Siellä on ihan tuo muoli, mutta tielläkin näkyy täplee ole. Ja siinä näkyy, että onhan se appelsiinipinta, mutta ei se haittaa minua yhtä. Mutta tämä. Mitä ihmettä? Eikä vielä kerenä se kaalimato olla yhteydessä, että olisi lähettänyt jotain kiihottimia, että sen takia olisi roiskahtana tuon näköisessä, mutta kyllä se ihan väittää, niin kuin kalakki jälkiin. Sen verran kokkelin niitä pyyhkiä. Ei ne lähde veellä eikä rätillä eikä kokkelin veis etiikkatakki siihen, mutta eipä se lähtenyt. Sehän on nyt kurkkumätää, vaan mikä tuo. Näyttää vähän tosiaan siltä Super Mario Brosissa se vihreä sieni. Ei ollut kyllä nyt tarkoitus tämmöistä tehdä. No, mutta muuten roiskeläpäät on paikallaan nyt. Tuolla on paikallaan missä se on tuo lohkolämmittimen pistoke. Ja mitään muuta minun piti tähän tehdä. No ne on nyt tehty, mitä siihen piti tehdä. En muista nyt mitään muuta siinä. Niin muollasin nuo. Ne on muistettua siis. Mutta tuo täplintyminen kyllä yllätti nyt. Ei helvetti. Muoli on kovaa ja varmasti niinku, no vaan eikö se oo kuiva sitten? Tai onko siinä kuivamisprosessi vielä mänössä? Että onko tasopinnoilla noissa sen verran paksulti, että se niinku ei oo pohjia myötä vielä kuiva, että se nyt reagoi jotenkin tuo vessatteen kanssa, saiveen kanssa. Onko siinä saiveessa jotain paskua? Mitä happoa oli satana taivaalta? En tiedä, minun pitää ehkä odottaa tosiaan. Olokkaan nyt viikon tai 2 vaikka tässä tallissa ja että se varmasti on kuiva sitten läpikotasi. Se on jotain mitähän se on nyt? 2 komponentti epoksimuoliahan se on. Ei toki aatto välttämättä ihan paras ole. Kovaahan se on ja kulutuskestävä, mutta tosiaan niin varmasti himmennöi ja ainakin mattaantuu auringon valossa ja ajan kanssa, mutta sehän nyt ei haittaa yhtään mitään. Siis minua ainakaan. Mattapinnan ystävä aina ollut. Niin. Eihän se haittaa, vaikka sitä tuo kiilto häviääkin tosiaan. Eli metallimuollakseen tarkoitettua muolia. Onko se nyt teollisuusmuolia? Mitä muolia liekkeen? Purkin jämän sitä tosiaan sain, niin sillä se muolattiin. Budjettimuollassa tämä piti ollakin, sitähän se on. Mutta ei tätä nyt enää ainakaan uudestaan kehtoa muolla, vaan noita tai mitään.
Pitää sitten koko aato käydä läpi. Melekkeistä. No suurimmat jäljet on kyllä konepellissä siellä tuossa kontissa, että jos tinka tullut, niin nehän on helppo muualta uudestaan. Ei tarvii paljon suojella eikä mitään. Mutta katsotaan nyt, annetaan se nyt olla tuossa tallissa ja oikeastaan nyt ei ajua tälle välttämättä nyt ole. Ainakaan viikkoon, kun tuota työajua tullut ajettua työaatolla, niin ei sinänsä tarvi. Niin katsotaan, annetaan sen kuivahtua ja kokeillaan sitten vaikka kiilotteen jollain tosiaan. Mulla on se kiilotuskonekin on olemassa, että siihen jotta kiilotustahno kun ottaisi ja kokeilis nuo, että mitä niille tapahtuu. Kun nehän osaa kyllä, no en usko, että ne häviää sitä omia aikojaankaan poikkeen, mutta toisaalta tuohon rupeaa jo silmä tottumaan tuohon täplässeen luukki. Sehän on niinku kurkkumätäinen kurkku. Nahkahaalikko räsähti siihen. Niin katsotaan, että suohanko ne millä konstilla poikkeen. Tai sitten otetaan ja muolattaa. Nukkihan, niin, no katsotaan mitä tehdään. No eihän tämä nyt muolinmuokuatana tosiaankaan. Edelleen on lähtökohta, tai tämä tilanne parempi kuin se lähtökohta mitä oli. Joo, semmoista se on kun räpäiltä ja ei osaa tehdä mitään. Päin helvettiä kaiken tekee ja kokeilemalla kantapian kautta männää, minne männää. Mutta tällä puolella ei oikeastaan sitten niitä olekaan missään. Kylissä ei varmasti ole missään, eikä. Että jos sen tiukka paikka tullut, niin muolataan konepelti ja kontti sitten uudestaan. Eihän siinä. Perkele. Sehän on semmoista seuramatkoilla. Että vielä on itse ihan tyytyväinen tähän väriin ja struktuuriin, minkälainen siitä tuli. Eli se on nyt vähän niinku appelsiini, mikä on vihreä, missä on täpli. No ei se silloin huonosti ole. Voisi olla paljon huonommin. Ja väri, jos siitä tosiaan vähän vaaleanoita mattaattuu, niin ei se ainakaan ommoa silmää niin hommaan silmää huonommalta näitä ainakaan. Ihan hyvä se on. Mutta palataan jonkun viikon päästä asiaan. Viikon tai 2 päästä. Ja katsotaan, suotaisiko nuo täplät lähtemään jonnekin. Hitsi outo ilmiö kyllä. Kyllä oletin tosiaan, että olisi aatokärsinä kastuakin jo. Mutta mitenkä se on ollut tuo muolipinta? Tämä nyt ei ihan niinku julki tullo, niin on välttämättä samana päivänä kuvattu tämä vilmi, niin mitenkä se on? Onhan se jo 4 päivää, 4 päivää sitten muolattu. Ja ei ole kylmä ollut, on tosiaan ihan lämpimät kelit ollut ja sisällä vielä muolattu ja sisällä kuivanakki. No se teki tuommoisen erektion tuo. Joo, eipä siinä. Palataan Mersun kanssa asiaan, kun ruvetaan noita täpliä kiihnuttamaan. Eikä teräkään voi sen vuorollisen puolella. Ei ne muutu miksikään. Siinä on valakkeita roisketa nyt. Tässä UV-valo on, niin vois kahtata. Mitä ne oikein on? Kättilä on käynyt joku ottana Mersua vähän takkoopäin ja eestäpäin. Varmaan joku Toyota lippispiässä ollut, en tiedä. Joo, eipä siinä. Palataan asiaan. Ei kun